Minä tästä. Ei älä, kuolla heti. Hyvä. Okei, nyt ihan isästä. Ai vittu, ota pissata. Kohta tulee iso paskeen. Ihan totta, tuleeko se? Mistä se tulee? Kattokaa. Mitä? Vittu, vetiks joku tepseli irti? Ei, mutta on paskana tää levy. No nyt me ei saada tietää, miten se loppuu. Just kun me oltiin pääsemässä perille. Ai jumalauta. Mä en kestä epätietoisuudessa elämistä. Sama kuin joku herättäisi kesken unia. Niin jos joku ei muista, miten vitsi loppuu. Niin tai ei saa tietää, pääseekö naivaarista Haarin kanssa vai ei. Sehän on helvetin pantava setä. Häh? No eikö teillä muka pöksyt koostu, kun te näette sen? Tää. Problems? Yes. Nope. Good. Zero 9. Your turn. Shit. Okay, come on, let's go. I'm not giving up. Sorry. It's okay. Oliko hyvät pelit? Sait sä ne Dantronin paperit? Joo. Siihen tuli muutos. Tuu käymään heti kun erit. Se Kurkinen soitti taas. Tiedän. Mä lupasin ne paperit nyt. Mä kuulin. Vähän sanoin sulle, että mä lähetän sen, mutta ei se nyt sekunnissa valmistu. Ja voisit soitella sinne vähän ja rauhoitella niitä. Joo, mä tuon tän sulle iltapäivällä. Ritva, it's time for our little... Sorry, I come right away. I don't know what Yanni asked you to do, but we've got more important things to go through. So if you would please... Mitä se meinaa? Hardy. Et tiedä. Ei. Ei kiinnosta. Ei hirveästi. Mut kiinnostaisiko sua tää? Ei näinkö paha tilanne? Ei välttämättä. Saattaa mua kiinnostaakin. Jutellaan siitä sitten myöhemmin. Älä puhu muille vielä mitään. Ei. In short, I'm here to make an inventory of the human resources in Finland. I've gone through your assessment statistics, Ritva. Uh-huh. We've evaluated your work. Oh. PRC has a great many offices. And at times it's important for us to check if the right people are working in the right places. I suppose you've heard about our new office in Barcelona. Do you enjoy being a receptionist? I don't know. I guess so. Would you like to do something else? Yes, why not? But I don't have anything against working here either. Oh, no. That's quite all right. I think I understand what you mean. It's been nice talking with you, Ritva.
Thank you. Okei. Bye. No, miten meni? En tiedä. Susta kiva olla töissä täällä. On. Niin mustakin. Olisiko susta kiva lähteä Barcelonaan? Olis. Niin mustakin. Mutta silleen. Onneksi tää on kohta ohi. No, Mä varasin gynekologille ajan tänään. tänään. No, se on nopea homma, vähän kuin vetäisi hampaan pois. Aha. Se on ihan mitätön vielä, joku sentin mittainen varmaan sitäkään. Saatana, että mä oon onnellinen, kun tää helvetti loppuu. Siis mä valehtelen koko ajan Kimmolle. Päässä pyörii aivan ihmeellisiä ajatuksia. Siis vauva, haluanko mä sellaista ikinä? Olisiko musta edes äidiksi? No entäs se, että mä en tiedä kumpi sen isä on? Sekö sitten on kivaa? Kumpi sen pitäisi olla? Kimmo, jota mä rakastan vai mikä, jonka mä tunnen parhaiten? Entäs mun työ? Miten sen käy, jos mä tässä nyt rupeen synnyttää? How's your stomach, Sarah? Much better, thank you. Good. This is the time to let go what I had. This is the time. This is the time to step out of your life. This is the time. This is the time. Niin, sä varmaan tiedät, että abortti on toimenpide eli leikkaus. Me ei tehdä täällä sellaisia ollenkaan. Eli sun täytyy mennä kirurgille. Voin varata kyllä ajan, jos oot ihan varma. Joo, kyllä mä oon. Sikiö näyttää kehittyvän oikein hyvin. 8. viikko. Se on jotakuinkin vadelman kokoinen. Tästähän voi melkein nähdä nenänpää. Vielä pari päivää, niin sillä on pienet sorme- ja varpaa-alut. Jos sä haluat puhua, niin meillä on täällä terapeutti. En mä halua. Milloinkohan se kirurgi järjestyisi? Noin, ole hyvä. Onnea matkaa. Kiitos. This is the time, now is the time to let go what I had. This is the time, this is the time, yeah. Oltiin jo melkein perillä, kun se simahti. Meni mustaksi. Ikävää. No vähintäänkin joo. No mitä sä meinaat tehdä? Kai sulle pitää antaa uusi. Niitä tulee pari viikon sisään. Parin viikon. Ei aikaisemmin onnistu vai? Hei, et sä nyt tajua miltä se tuntuu, kun ei tiedä miten se olisi loppunut. Jos sanot numeros, niin mä soitan sit kun niitä tulee. Epätietoisuudessa eläminen on pahinta mitä mä tiedän. Mä haluan tietää mitä mulle tapahtuu nytkin joskus parin viikon päästä. Mitä tapahtuu? Jokainen pelikertahan on erilainen. Sä joko pääset finaaliin tai sit sä delaat. Mut ethän sä voi sitä etukäteen tietää. Hei come on, sehän on vaan peli. Well, what can I say? There's a lot of brown bread and something pastry like they call piiraku. right. And they have no idea how to make a decent milkshake.
Anyway, a top dog must know when to give up his place. You understand what I'm saying? This one's as weak as a pussycat. No claws at all. Yeah, so how's the family? Se patonki. Good, good, good. All right, will our Jets ever win a game this year? Oh, no. Yes, yes. Of course not. Yeah. I'll get back to you on that. No? Oot sä jo? Ei vielä. Viikon päästä pitää jonottaa. Tänään mä joka tapauksessa aion kertoa Kimmolle. Mun vatsatauti nyt viikkoa voi kestää, ei se sitä usko, ei se niin tyhmä ole. Entäs Mika? No, miten mä nyt sille mitään kerron, kun ei tässä mitään testejä kuitenkaan ruveta tekemään. Onko sulla raskas olo? Ei. Paitsi mä tiedän, että Kimmo haluaisi mun kuitenkin tekevän abortin. Ei voi olla totta. Voi jumalauta. Vatsatautia. Sulla on ollut aamupahoinvointia. Ei jumaliste, millainen idiootti mä oon ollut siis niin tietenkin. Siis minkä ihmeen takia sä et oo kertonut mulle aikaisemmin? No siis... Oota, ei sun tarvi kertoa. Mä ymmärrän sen ihan täysin. Sä oot ollut kahden järkyttynyt. Sä oot halunnut funtsia itseksesi asioita. Jumalauta, kun mä oon ollut susta huolissani. Ihan oikeesti mä oon ajatellut välillä, että sä haluat jättää mut. Ei mitään sellaista, Kimmo, ei. Mutta on yksi juttu, joka mun täytyisi sulle kertoa. Ei, oota. Kuinka pitkällä se on? 8 viikkoa. Minkä näköinen se on? Vadelmana. Heippa iskin pikku vattu. Sillä on sormet ja varpaatkin melkein. Mitä, onko sä nähnyt sen? Tällainen pieni vadelma me ollaan saatu aikaiseksi ihan tosta noin vai? Kimmo, hei, kun me on tunnettu vasta 2 kuukautta. No niin, ja siellä tässä nyt kaikkea makeinta onkin. Mitä sä itse voit? No ihan ok. Vähän aamupahoinvointia välillä väsyttää, mutta ei tässä nyt mitään sen ihmeellisempää. Kuule, nyt sun tarvitsee levätä. Mä teen meille jotain sapuskaa. Oot ihan siinä vaan. Mitä sä haluat? Sano vaan. No, Ei sun tarvi sanoa. Mä teen jotain tosi hyvää. Mä teen jotain erikoista. Mä teen sulle oikein yllätyksen. Haluat sä musaa? No joo. Seuraava viikko, sit se on jo mansikan kokoinen ikäinen vaan. Good morning, Mr. Hari. Morning, Ritva. Tiesit sä, että 9. viikon lopussa määräytyy sen sukupuoli? Joo, se kuulostaa tosi jännältä, mutta muistat sä Sara, mitä sä yksi päivä just puhuit? Joo, kuuntele. 9. viikon lopussa se on jo banaanin kokoinen. Siis mikä tää on tää hedelmänvertaushomma? Sara, hei. Siis Kimmo on vaan iloinen, niinkö? Iloinen. Sä rupes saman tein hankkii tietoa synnytyskursseista ja isyysoppaita ja vaikka mitä. Niin, mutta mitä tää sanoo toi? Jani ei tiedä tästä mitään ja mä en halua, että säkä kerrot sille. No eihän mä nyt Jania tarkoita, vaan mitä? Kellekään muullekaan. No mitä? Joo, on PRC, niin. Ai päivää. Kuka Tomppa? Joo, ai Tommi, on se täällä. Ota hetki.
Tommi, isukkis. Tommi? Hei isä. Ai, ikävä kuulla. No joku toinen kerta sitten. Hei. Niin läpinäkyvää. Ootte koskaan kuullut vatsataudista, joka kestää yli 2 viikkoa? Sitä taitaa olla liikkeellä. Se ei vaan halua enää tavata mua. Välttelee eikä halua sanoa sitä suoraan. Ja kato, jos sä voisit olla vaikka alkuun, vaikka 2 vuotta kotona. Saatais ainakin Naperolle turvallinen startti maailmaa. Hei, se taitaa olla tää. Ihan kiva. Your statistics look fine. Nothing major there. Private life? Family? Girlfriends? No, I'm not a boyfriend either. Okay, Sorry, I thought you knew. It's not a secret. let's cut the crap. Yes, I do know you're gay. And I'm fine with that. Frankly, I don't give a fuck. But the problem is there may be other people in management who don't have the same laid-back attitude. What I'm saying is this. Keep a low profile about it, and you'll be fine. Start a pride festival in the office, and your days will be counted. In other words, let's pretend I don't know. So, where were we? Family life. Girlfriends? No. Now get out of here. No? Ai miten meni? Ei se nyt suihin suostunut ottaa, mutta muuten ihan jees. No niin. Tää alkaa näyttää jo oikein perheautolta. Let me ask you something. Sarah, do you know if she's pregnant? Pregnant? No, she's always been on a little bit on the heavy side, a little bit fat. Well, I should certainly hope not, for her sake anyway. You've been with PRC for over 7 years. Had over 10 assignments a year. Well, at least according to Yanne, anyway. I like working here. Why do you like working there so much? Not because of Yanne, I guess. I never thought about it that way. More water? No, I'll throw a little bit of this. Hyvää iltaa. Iltaa. Isä! Satui kulkee tuosta ohi. Mitä kuuluu? Mitäs vatsa voi? Vatsa. No, paljon parempi jo. Ihan hyvä se on. Mulla on just yksi palaveri alkamassa. Mä soitan sulle myöhemmin. Mitä meidän voida puhua? Heikkilä. Joo, mä oon just kuule tulossa. Joo, selvä. Hei, mä soitan sulle myöhemmin sitten. On antanut aivan älyttömän aikaista ostella kaikennäköistä vaatteita ja leluja, mutta minkä mä sille voi? Kato. Kato tätäkin, kato. Neiti, mä ottaisin yhden pullon keskiolutta, kiitos. Mitä sä halusit? Yrttiteetä. Se on hyväksi sulle ja sun pierukaiselle. Kyllä. Yrttiteetä sitten vielä kuppi. Joo. Onko sulla hyvä olla siinä? On.
Huone 10. Kiitos. Hei se. Tommi, mitäs sä täällä? Mulle soitettiin. Miten sä voit? Ei tässä mitään. Pieni aivotärähdys vaan. Ne sanoi, että se on liikenneonnettomuus. Mä pelästyin tosi pahasti. Kaikki on kunnossa. Mene takas kotiin vaan. Tiedätkö, musta tuntui eilen, että jotain on pahasti pielessä. Siis mitä? Eilen, silloin kun sä lähit. Mulle tuli sellainen olo, ihan niin kuin joku ennen, että jotain ikävää tapahtuu. Ihan oikeesti. Se oli tosi voimakas tunne. Mä kävelin kadulla ja... No niin, älä nyt mulle ala selvittää mitään akkojen hömpötyksiä. Meet nyt takas kotiin vaan. Mäkin tästä just ihan kohta lähden. Eikö sun kannattaisi kuitenkin? Sähän olet pahempi kuin äitis. No. Tiedätkö, Kari, mitä suunnitelmia firmalla on Janin varalla? En. No, miten se voi? Ihan hyvin kai. Tai en mä tiedä, ei se ole enää mikään teini. Sarah? In here in 2 minutes? Okei. Ei muuta kuin mestaus lavalle sitten. Ei sulla ole mitään hätää. Sä oot hetero ja alle 30. Hymyilet vaan nätisti. Ei se pidä musta. Sitä paitsi te olette kaikki sanonut, että teidän haastattelut on mennyt hyvin, mutta mitä se on luvannut oikeesti? Ei mitään. Olisikohan pelkkää paskan jauhamista. Your assessment statistics show the best figures in all of Scandinavia. They're actually quite outstanding. You're extremely competent and very imaginative, which is a good combination. The best. My question is, would you be interested in becoming office manager? Now, should you accept such a position, your workload will increase. Make no mistake about it. What's your marital status? I have a boyfriend. Planning on moving in together? We've talked about it. Kids? No, not yet. Soon. We've decided to wait. Long? A few years. Very wise. In that case, my offer stands. Are you not happy about this? Oh, yes. Of course I am. Unless... Are we talking about Jani's job here? We're not talking about anyone's job. It's all hypothetical at this stage. I just want to say that Jani is a great boss. We'll keep talking. This is the time to let go what I had. This is the time. This is the time to step out of your life. This is the time. Hei, mä sanoin sulle, että mä soitan heti, kun se on täällä. Tajua, miltä tuntuu, kun ei tiedä, mitä tulee tapahtuu. Pahinta, mitä mä tiedän, on epätietoisuudessa. Joo, sä sanoit. No sä soitat sit. Tietty. Hei, Sara! Hei. Moi. Moi, tässä on Irma. Irma, Sara. No niin, moi. Joo, tää Mika onkin kertonut sitä aika paljon. Ai jaa. No mitäs Sara, kaikki hyvin? Sä näytät tosi hyvältä. Mä oon raskaana. Mitä? Oho, aika
Pikasta toimintaa. Se on tosi hienoa. Onneksi olkoon sulle vaan. Niin kyllähän se nyt huomaa, kun tietää. Se on ehkä sun. Mitä? Sä voit olla sen isä. Silloin varpaatkin jo. Voi olla, että semmoiset kuin sulla. Paitsi toivottavasti ei, kun se voi olla Kimmonkin, ei sitä tiedä vielä. Mitä sä nyt selität? No etkä sä nyt kuvittele, että me ollaan... Sitähän on ihan älytön. Mä tapasin Kimmon viikon sen sun ja mun nostalgiapanon jälkeen. Mika hei! Mahdotonta. Sä nyt selität siinä jotain, että sä saisit jotain huomiota. Eihän nyt tähän mitään lapsia ei ruveta sotkemaan. En mä edes halua ylipäänsä mitään lapsia. Mika? Tai haluan tietysti, mutta en Saran kanssa. Miksi sä mulle tämmöstä selitäs? Mitä tää Kimmo sanoo? Sitten sä oot ihan sekasin. Tuu. Tule nyt vaan. Mika hei. Mä soitan sulle sit, kun se levy on täällä. Joo. Moi! Ai sä oot täällä. Joo, ajattelin, että sä saatat kaivata pikkusta pilalle hemmottelua. Tai siis oikeastaan... Ihanat tuoksut. Katos, tässä on näitä esitteitä, mitä mä löysin. Mä ajattelin, että me tarvitaan kuitenkin lisää tilaa nyt, kun on kerran lapsiakin tulossa. Hei, me asuttiin kaksiossa, kun mä olin pieni. Kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Nyt olisi kauhean tärkeää, ainakin täällä alkuvaiheessa, että te saisitte mahdollisimman paljon vitamiineja ja kivennäisaineita. Te? Niin. Mä oon raskaana, en skitsofreenikko. Kyllä mä sen tiedän. Mutta mä jotenkin näen teidät nykyään sellainen kahtena. Ja mä huomaan sen. Mä en tiedä, mistä vauvat tykkää, mutta mä tykkään ainakin lihasta. Ai, pukkaako pikkusen hormonit pintaa? Hei, vitsi. Mä nyt vaan tarkoitin sitä, että kenties olisi hyvä, jos sä lopettaisit vaikka rasvan käytön kokonaan. No hyvähän sun on sanoo. No ei ainakaan voi sanoa, ettenkö mä olisi... Hei, mä en vissiin muuten kertonutkaan sulle, että mulle tehtiin tänään aivan mieletön työtarjous. No joo. Siis niin kuin aivan posketon. Joo. Tämä Mr. Hardy antoi ymmärtää, että mulla olisi mahdollisuudet saada Janin posti, jos se jää pois. Sähän ilahtuneelta vaikutat. Ei taida sopia samaan kuvaan rivitalo ja pullantuoksu sen äidin kanssa. Miksi et sä sano mitään? Vauva ei ehkä ole sun, se voi olla Mikan. Mä tapasin Mikan vähän ennen kuin me tavattiin sun kanssa. Nyt... Jumalauta, sä oot sekasin. Sama Mikakin sanoi. Tietääks Mika? Joo, mä näin sen tänään. No voi nyt vittu sun kanssas! Sähän oot kusettanut mua jumalisten viikkotolkulla. Jumalauta, ja mistä ihmeestä sä olet saanut päähäs, että mä voisin ikimaailmassa ottaa jonkun toisen kersan itselleni? Ei kukaan ole sanonut, että se on Mikan. Se voi aivan yhtä hyvin olla sunkin. Mulle ei kiinnosta. Ei vittu kiinnosta vähääkään. Mä haluan oman lapsen. Oman! Ei Mikakaan tätä halua. Puhu vaan lisää Mikasta. Sitähän mä just haluan. No hei. Et säkä olis päässyt ylös sängystä, jos sä olisit ollut mä. Oi vitsi, oli... Back in business. Et Mr. Hardy saa olla nyt rauhassa vai? Entäs Jorma? Just. Miksi sä soittelit Sara illalla? Oliko sulla jotain asiaakin? Ei mitään erityistä. Niin mihin sä oot sen viedä? Tää. Onko sulla treffit? Joo. Mun isän kanssa. Mä pyysin sitä syömään illalla. Mihinkä me nyt mentäis? Johonkin, jossa saa viinaa. PRC Sara Immonen. Joo, mut... Ei, totta kai mä oon kiinnostunut. Joo, hyvä. Ok. Mulle tarjottiin äsken headhunterin paikkaa. Tää? Mut ei sanottu, että mistä firmasta. PRC Sara Immonen. Piilokamerasta soitettiin, että se olikin vaan joke. Totta kai.
aiot pitää sen? En mä tiedä. Kivojahan ne lapset on. Eikä sitä... Kyllä ne voi järjestää asiat sillä, että molemmat on tyytyväisiä. Eihän se yhteishuoltouden tarvitse olla pelkkää riitelyä. Haluaisit pitää sen? En mä tiedä. Ehkä, jos se on mun. Mä haluan, että sä teet isyystestin. Aha. No täytyyhän sun nyt tietää, kenen se on. Vaikka sä sit päättäisitkin tehdä abortin. Se on mun. Soitan sitten, kun tiedän, mitä teen. Et sä voi kaikesta päättää yksin. Ai enkö? Aina sama, Sara. Mitä sä haluat, että mä sanon Irmalle? No sekö tässä on tärkeää, että mitä sä sanot Irmalle? No et sä nyt tajua, miltä se tuntuu, kun ei tiedä. Et ikinä usko, mitä täällä on tapahtunut. Ensin soitettiin Tommille, sit soitettiin mulle. Siis kaikille meille 3 samana päivänä. Mistä? Ei ne meillekään sanonut se firman nimeä, mutta joku headhuntauslokka se oli kuitenkin. Eikö tää aika käsittämätöntä? Siis ollaanko me menossa konkurssiin tai jotain? Eikä meillä ole kukaan puhunut mitään. Ja Karille ei ole soittanut kukaan. Kyllä. Perse. Aikamoinen yhteensattuma vai mitä? Meillä on hyvä maine kaupungilla. 3 puhelinsoittoa saman päivän aikana. Minkä takia Karille ei sitten soitettu? Kari nyt tippuu aina jaloilleen. Tai paremminkin se on kuin korkki, se pysyy aina pinnalla. Säkö meille tässä nyt järjestät uusia elämänlinjoja? Miten niin? PRC:llä ei mene kovinkaan hyvin, eikö niin? Miten jos lähettäis vähän päiväkävelylle? Eikö sun kannattaisi ajatella vähän itteeskin? Mun? Miksi? No kun kaikki nyt on niin epävarmaa. Mun mielestä sä oot tosi ihana poma, mutta kaikki ei ehkä ajattele niin. Sellaiset, jotka ei tunne sua. Niin kuin George, vai? No niin. Heart disease. Tää maailma nyt välillä on vähän epäoikeudenmukainen paikka. Luultavasti, että joku ajattelee muakin. Entäs se? Mites sulla menee hyvin vai? Mä oon raskaana. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Taimaus ei voisi olla pahemmin pielessä. Tää on oikeesti ihan kauheeta. Kaikki muut on ihan hysteerisenä. Hei, kyllä kaikki järjestyy. Haluut sä lapsia? Kyllä kai. Tai siis, totta kai mä haluan. Mut et just nyt. Tässä nyt on kaikenlaista. Kaikenmoisia työtarjouksiakin, sellaisia, jotka voi saman tien unohtaa, jos on lapsia. Ne työtarjoukset nyt niin tärkeitä. Mun ei varmaan pitäisi sanoa tätä, mutta tiesitkö sä, että sulle etsitään jatkajaa? Kyllä mä sen tiesin. Mutta en mä aio kenen tahansa puuhastelijoiden kanssa tätä hommaa jatkaa. Älä sä sitä ajattele. Moi. No. Sulla on oma pöydällä. Terveisiä Namusedalta. Valitse seuraavista. Barcelona, Boston, New York, Singapore. Mitään ei luvata, paitsi että ensimmäinen karsinta on läpästä. Sait sä tän? Tietenkin. No mitä tää tarkoittaa? Koini? No tiedätkö, onko meillä jotain oikeita mahdollisuuksia päästä näihin paikkoihin? En mä tiedä, onko just sulla. No et sä nyt voi kertoa. Miksi ette joskus siitä ota selvää? Te ootte kuin nautan lauma. Onhan teillä aivot. Käykää joskus huviksenne meidän firman kotisivuilla. Ei tarvitse kysellä. Me ollaan jo kauan oltu monen firman ostolistalla. Niin. Eli kohta tulee omistusjärjestelyihin vähän muutoksia. Se tarkoittaa sitä, että osa jengistä lähtee pellolle ja osa siirretään paikkoihin, missä on kuuma. Eli Bostoniin tai Barcelona. New Yorkiin, Singaporeen. Eli hakemukset sisään vaan.
Aiot sä hakee? Entäs Jani? Siitä ei tarvi huolehtia. Se on kuin korkki, se jää aina pintaan. Ei se ollut Janin paikka. Mitä? Ei mitään. Now when all is said and done, I keep thinking how to carry on without your love. How can we go on? Our love went wrong. 'Cause all alone is the meaning of love. I've been calling. On ihan kamala olo. Varmaan on sullakin. Et sä aina ihan viisas oo. Sori nyt vaan. Mut mä en halua menettää sua. En koskaan. No, mutta mitä sä sitten haluat? Lypsykoneen vai tyttöystävän, koska niinhän tässä kävi. Että mä lakkasin olemasta ja sä näit musta pelkän äidin. Mä en halua asua missään rivarissa. No okei, mä innostuin pikkusen liikaa. Sori nyt vaan. Enkä mä vieläkään tiedä, kumman se on. Mm-hmm. No mitä sä sanot siihen? En mä oikein voi sanoa siihen mitään. Se Haadin tarjous ei koskenut Janin postia, vaan Barcelonaa. Sara. Ai hei. Kiva. Ihana saada tietää. Moi. Se tietsikkapeli tuli nyt. Aiot sä pitää sen lapsen vai et? Kiitos. Ja toiset samanlaiset. Kiitos. Sullehan maistuu. Isä. Katos vaan, täällä on etanoita. Maistusko? Joo. Isä. Mikä sua nyt oikein vaivaa? Miksi sä oot noin hermostunut? Sä ennen tommonen viulun kieli on ollut. Mä haluaisin sanoa tämän vaan ihan ääneen. Mä haluaisin, että sä tiedät, että mä oon homo. Niin. Mä haluan vaan, että sä tiedät. Kyllähän mä nyt sen tiedän. Tottahan isät nyt poikansa tuntee. Olisiko se nyt pihvin paikka? Mitäs sanot? Okei. Hyvä kuulla. Isän tila edelleen vakaa. No hyvä. Mitä meinaat sä lähteä noin? Mikä vika näissä on? Ei mulla muutakaan. No niin, eiköhän mennä. Me tarvitaan voimia tulevaa varten. Ulkoilu avaa kanavia ja pitää mielen virkeänä. Pitääkö vielä kauankin juosta? Me voitais tehdä tästä vaikka perinne. Perinteinen ulkoilupäivä. No mut missäs Karjo? Liittyy meihin myöhemmin. Jaksat sä, Sara? Joo, ei se on vasta kuin luumun kokoinen. Hei, mitä tää nyt on? Eiks me mennä enää takas töihin? Tietenkin mennään. Hip, hei sitten vaan. Ja jos huonosti käy, niin nämä on nyt sitten samalla mun läksiäiset. Juhlapuheet pidetään myöhemmin. No niin, nyt mulla tulee ne hormonit pintaan. Ehkä mun on paras mennä suoraan asiaan. Pari viikkoa sitten mulle soitettiin ja multa kysyttiin, että haluaisinko mä ottaa vastuulleni jonkun toisen yksikön, esimerkiksi Barcelonasta. Ja mä sanoin, että mä haluaisin mieluummin jäädä tänne. Ja mulle sanottiin, että se ei ehkä ole mahdollista. Että toisin sanoen PRC:n Suomen osasto kenties lakkautetaan ja olisinko mä hirveän pahoillani, jos niin tapahtuu.
No, mutta et sä vaikuta siltä, että sä olisit jotenkin kauhean pahoillas. Hardy lupasi ilmoittaa kello 3 mennessä, miten asiassa käy. Siis tunnin sisällä. Hei, Kari. Sä menetit koko hauskuuden. Me juostiin tänne asti toimistoon. Toit sä... Ai säkin vai? Paperit. Te ootte paras tiimi, kenen kanssa mä oon ikinä ollut tekemisissä. Enkä mä halua menettää teitä mistään hinnasta. Mutta mitä ikinä te nyt sitten päätättekin, niin mä haluan sanoa, että te ootte tervetulleita tulemaan töihin mulle, jos PRC lakkautetaan. Asiat on aika pitkälle periaatteessa sovittuna. Mulla on tässä pankin allekirjoitus, paikka on katsottuna, nimikin on sovittu. Laine Corporation. Että päätös on teidän. PRC olikin kyllä aika PRCstä. Palkka tulee aluksi ehkä vähän laskemaan, mutta muuten toiminta pysyy ennallaan. Entä jos... Jos hyvin käy, niin koko ajatus hyllytetään. Ei mulla ainakaan ole PRC:tä vastaan mitään, mikäli nyt ei oteta huomioon sitä, että se joskus on vähän. PRC:stä. Säkö meille soitit? No ilman, koska kuulosti ääni totulta. Niin. Joo. Mä tuun. Täytyy mennä. Isän tila on huonontunut. Mä haluan, että sä paranet. Mä haluan, että meistä tulee vielä ystävät. Isä. Isä. Laine? Okei. Hienoa. Se oli Jarkko, se oli päässyt tentistä läpi. Laine? Hello, George. Okei. Just 1 mile, 1 die, 1 kiss, and I'm happy again. I won't stop, won't bend, won't give in till I'm happy again. 1 more try, 1 lie, 1 smile, and I'm happy again. 1 more cut, 1 shot, no lie, and I'm happy again. So ta-na-na-na-na.